Eli lyhyesti kansalaistoiminnasta sen, mitä, tai oikeastaan, joo, mä aloitan tästä nyt suoraan. Mä ajattelin sanoa muutaman sanan järjestökentästä ja yhteispelistä. Minkälainen tämä kenttä nyt oikeastaan niin kun, on tällä hetkellä ja myöskin siitä, että mitä, minkälaista yhteispeliä siinä ehkä kannattaa harrastaa. Ensinnäkin määristä kurkkasin tuolta Patentti- ja rekisterihallituksen sivuilta, että mikä se tämän hetken tilanne yhdistysten suhteen on. Se näytti olevan vuodenvaihteessa 106 418. Ja aika tasaisenahan tuo määrä on pysynyt. Siellä on yksi notkahdus, mutta se johtui siitä, että 2017 poistettiin rekistereistä sellaisia yhdistyksiä ja järjestöjä, joissa ei ollut toimintaa. No miten se jakautuu? PRH jaottelee 9 luokkaan ja kaikkein isoimmat lohkot on edelleenkin kulttuuriala ja urheilu ja liikunta. Se ei taida ketään varsinaisesti yllättää. Mutta sitten niitä muita, hurja määrä erilaisia. Poliittisia, ammatti- ja elinkeinoon liittyviä, sosiaali- ja terveysalaa, vapaa-ajan yhdistyksiä, uskonto, maailmankatsomus, maanpuolustus ja muut. Tuonne piiloutuu aika hyvin tuo sosiaali- ja terveysala, mutta varsinkin kun olen itsekin siltä puolelta, niin nostan sitä sieltä esiin. Eli sosiaali- ja terveysjärjestöissä pelkästään on yli 11 000 yhdistystä tai järjestöä ja 1,3 miljoonaa jäsentä. Jäsenetkään vielä, mutta ne 500 000 vapaaehtoista, jotka kaiken aikaa tekee töitä muiden hyväksi. Siellä on 260 000 vertaistukijaa ja sitten ammattilaisia. Itse asiassa se puoli, mikä järjestöistä saattaa välillä unohtua, on se, että järjestöt on myös työllistäjiä ja joillakin alueilla ihan merkittäviäkin työllistäjiä. Järjestöt on ikivanhoja ja ihan uusia. Kristiina taisi mainitakin tuossa, että siinä 1860-luvun puolella aloitettiin jo järjestökenttää muotoilemaan ja näitä juhlia erilaisia, 120-vuotisia ja MLL:kin juhlii sunnuntaina 100 vuottaan. Folkhälsan, Martat, Diakonissalaitos, meillä on monia tahoja, jotka toimii erittäin aktiivisesti vielä tänä päivänä. VPK on muuten yksi vanhimmista. Paljon sivistykseen liittyviä, valistukseen liittyviä tahoja. Mutta mielenkiintoinen ilmiö on se, että näitä tulee koko ajan lisää. Viime vuonna perustettiin 1700 uutta. Ja siellä ihan uusimpien joukossa, mitä kurkkasin, niin on muun muassa Trans ry. Järjestöjen lähtökohtia, miten mä sen havainnoin, on yleensä aina se, että on jokin asia, jolle pitää tehdä jotain. Kova tahto vaikuttaa tai jakaa tietoa. Tästä pitää nyt saada ihmiset ymmärtämään. Tai on kova halu auttaa tai into järjestää toimintaa, into tehdä yhdessä jotain, kohdata muita. Se on yleensä aina yhdenvertaista. Jos minä ja Elina perustetaan nyt tästä yhdistys, niin ei minun ääneni siellä paina yhtään sen enempää kuin Elinan tai niiden 50 muun, jotka tulee ensimmäisellä viikolla meille tietysti mukaan. Ja sen takia me käydään paljon keskustelua. Se yhteinen viesti pitää kiteyttää. Pitää löytää se monen ajatuksen yhdistelmä, se tiivistys, mikä on sitten kaikille sopiva ja yhteinen ja edistää sitä omaa asiaa. Järjestön lähtökohtana on aina vapaaehtoisuus ja se merkityksellisyys. En minä kauan jaksa jäsenenä notkua, jos ei se enää tunnu kovin merkittävältä ja järkevältä se asia. Mä näen myöskin, että järjestötyössä yhtenä lähtökohtana on yhteistyöhakuisuus. Järjestöihmiset haluaa tehdä muiden kanssa ja edistää asioita monen tahon kanssa yhdessä. Tietenkin on hyvin erilaisia tapoja toimia. Se riippuu aina siitä, että mikä on se toiminnan tavoite. Mitä varten ollaan olemassa, mihin halutaan päästä. Eli missio, visio, arvot on järjestöissä kyllä ihan niin kuin joka päivästä elämää.
Se voi olla se fokus vaikuttamisessa pelkästään. Se voi olla vapaaehtoistoiminnassa, mutta voi olla, että järjestö tuottaa myös palveluja. Tai voi olla, että tekee sekä ja että. Rakenne on myöskin monenlainen. On järjestöjä, jotka toimii hyvin paikallisesti, toimii vain alueellisesti, toimii vain valtakunnallisesti tai kaikilla näillä portailla. Oikeastaan se tärkein asia, minkä mä halusin tuoda tänne muistutuksena, että minkä takia järjestöjen kanssa kannattaa tehdä yhteistyötä, on se, että järjestöihin kertyy tosi paljon tietoa ja asiantuntemusta. Siihen Kristiinakin tuossa jo viittasi. Aika monella on käytössä tämmöinen monen lähteen taktiikka, joka liittyy siihen, että halutaan saada mahdollisimman hyvä ymmärrys siitä omasta asiasta. Ja silloin kerätään kaikki kokemustieto, mitä saadaan, katsotaan tilastot, tutkitaan, katsotaan mitä uusi tutkimus tuottaa ja saadaan hyviä kokonaiskuvia. Esimerkiksi lasten palvelukokemuksista kertyy todella hyvää tietoa näihin auttaviin puhelimiin. Ei pelkästään lasten ja nuorten puhelimeen, Sekasin chatissa on yli 20 000 keskustelua vuosittain, niin ikään poikien puhelimessa. Kun tämän kaiken tiedon laittaa yhteen, niin siinä on aika hyvä koonti siitä, miten lapset palveluissa, miten he kokevat itseään siellä otettavan vastaan ja kohdattavan. Ja sitten myös se, että moni järjestö toimii valtakunnallisesti ja pystyy keräämään tietoa eri puolilta maata. Onko eroja, miten asiat näyttäytyy? Järjestöt haluaa vaikuttaa. Lähtökohtaisesti hyvin monet haluaa vaikuttaa asioihin. Se on usein se, miksi ollaan olemassa. No mitä sitten voidaan tehdä tai tehdään? Annetaan lausuntoja silloin, kun pyydetään ja silloinkin, kun ei pyydetä. Joskus tehdään myös näin. Kannanottoja, kampanjoita, julkista keskustelua. Ollaan mukana tässä yhteiskunnallisessa keskustelussa ihan päivittäin. Työryhmiin, neuvottelukuntiin tullaan aina, kun pyydetään. Se on mun käsitykseni. Ja kun Kanessa tehtiin tänä vuonna kysely järjestöille, millainen mahdollisuus on vaikuttaa ja osallistua julkishallinnon päätöksentekoon ja valmisteluun, niin sieltä tuli tällaisia toiveita, että pitäkää säännöllisesti yhteyttä, kysykää ajoissa ja huomioikaa kumppanina. Eli ottakaa sinne valmisteluryhmiin mukaan, ei vain lausuntopyyntöjä. Ja sitten vielä muistuttaisin, että kun tämä kenttä tosiaan on laaja ja järjestöjä on isoja ja pieniä ja monenlaisia, niin meillä on myös rakenteita. Meillä on yhteistyöverkostoja. Eli aina ei tarvitse kaikkea niitä 107 000 pyytää pöytään, vaan voi myös pyytää semmoisia yhteisiä kannanottoja tai kommentteja. Kiitos.